Mä oon tässä fiksannut vähän mun Xboxia, niin mä löysin itse asiassa aikoinaan tossa, mitäs tässä nyt on aikaa, muutamia kuukausia sitten löysin tämmösen Xboxin roskiksesta. Se oli ihan siististi laitettu siihen päälle ja se ei niinku ensi yrittämältä toiminut. Siinä oli vähän yhtä sun toista vikaa, että se ei ensin lukenut levyjä ollenkaan, ja sitten vähän runkkasin sitä ja sitten se lähti lukemaan niitä levyjä, ja se ei sitten kumminkaan lukenut loppuun asti, eli mä sitten kylmästi poistin siitä koko ton DVD-aseman ja modasin sen silleen, että siellä pystyy pelaa suoraan kiintolevyltä. Mitään piuhojahan tässä ei tullut messiin, eli jouduin sitten käyttää tuosta vanhasta boksista sen piuhoja, että pääs testaa, että se on kondiksessa. Mä oon nyt tehnyt tähän, tässä on optiselle äänelle liitin, sitten on mono äänelle, että jos tulee joskus tarvetta, ettei pääse optisen äärelle, niin se on kuitenkin ihan kiva. Ja sitten tuossa on S-video liitin tuossa sen oman audio-videoportin yläpuolella. Tämän kyllä pitäisi nyt toimia. Mä oon ainakin niin monta kertaa nyt sekannut ja tarkistanut noi kaikki kytkennät, että sen pitäisi funkata. Ja mä nyt vetäisin kaikki noi maapiuhat, niin kolvasin yhteen, ja mun ymmärtääkseni Xboxissa pitäisi olla niin sanottu NS Common Ground, eli kaikki on niinku yhdistetty yhteen ja samaan maalinjaan, että tässä ei ole mitään erillisiä, että mä voin vetää ihan minkä tahansa, kunhan se vaan on maissa. Ja mä ajattelin, että jos mä laitan sen tohon, mä en tiedä, tää vähän heikonlaisesti varmaan näkyy, mutta tohon jos tempasis sen kiinni ja laittais ruuvin väliin. Ja se olisi nyt operaatio tänään, katso taas. Tässä on ruuvi. Yksi mikä tässä on vittumaista näissä bokseissa, että nämä on kaikki näitä helvetin torkseja. Tuo Torx 20, onkohan tämä Torx 10 tämä toinen. Mulla onneksi oli niitä. Oli moisia. Sen pitäisi nyt olla tossa. Vedetään vähän vielä tiukemmalle noin. Ja tähän on tosiaan tos limmattu. Tai siis madallettu. Madallettu tää mun boksi. Ai niin joo, pitäähän mun tääkin laittaa tänne väliin. Elikkä tämähän ei tietenkään, kun mä otin sen DVD-aseman pois, niin eihän se mihkään buutannut. Että se rupes huutamaan jotain erroria. Ja sit mä tein sille, että mä otin tosta DVD-asemasta ton piirilevyn pois ja laitoin sen tuohon kiintarin päälle, ja nyt tää urpo luulee, että siinä on asema, vaikkei siinä mitään asemaa olekaan. Se niinku periaatteessa funkkaa ihan mykkebraa tolle. Isketään tosta kiinni. Noin. Tosta ID-kaapeli kiinni. Noin. Sitten isketään sinne virtaskaan jostain päin tuolta. Noin. Eli se olisi niinku semmonen paketti toi. Toi on ihan vaan sitä varten, että se ohjaa, että toi ilmaa sitten turhaan pyörimään tuolla. Joo, laitetaan kansi kiinni. Eli kuten kuvasta näkyy, niin se on aika paljon matalampi kuin tuo toinen kone. Se ero ei ihan tässä nyt niin hyvin näe, mutta käydään kokeilemaan. Skuffataan se kiinni. Oho, kato! Vittu, naiselta on jäänyt pompula. Poista nyt karvaa kämpästä. Näin! Vetäis taas nää kiinni. Noin. S-videopiuhaa.
videopiuha kiinni ja sitten katsotaan. Olisikohan toi tota... Joku näistä varmaan on ääni. Kumpikohan mulla nyt oli se? Kokeillaan nyt sit vaikka tota. Mä en tiedä onko se. Sitä tota virtaskaa tolle boksille. Noin, siinä on virtaskaa. Näin. Se on siinä. Sitä tota täältä. Tääkin on vähän tämmönen pommivirtys. Piti saada Linuxi toimimaan noissa bokseissa, niin piti tehdä tommonen USB-muuli. Se on vähän tommonen epävarma virtys. Sitten ohjaan tuohon USB-liitän tää. Noin. Sitten vedetään tuolta telkkarista S-video. Vedetään virtaska päälle. Ai jumalauta, sehän toimii. Siinä mun kolikkopuhelin painaa niin maan saatanasti. Sehän toimii. Sitten katsotaan vielä, että saadaanko sitä äänetkin pihalle. Äänetkin tota pihalle. No nehän toimii, no jumalista. Joskus käy näin niinku elokuvissa, että kaikki toimii. Ei muuta kuin tyypätään sitä jollain. Siinä se hörisee, siinä on kaikki muut flektit poistettu. Poistettu tosiaan pois ja jätetty vaan tommonen. Tässähän on normaalisti semmonen Xboxin logo, niin vedetty vaan auki ja sit se on vähän saanut tommosta imperiumimaista talvi mitä liian kamuflagee niskaansa. Eli katsotaas. Otetaan tuolta musiikki ja käydään. No kyllä sitä kuuluu aika hyvin. Hyvin nyt jo äänet, mutta katsotaas mitä tää tekee musiikille, että osaako tää downmixa tai vetääks tää 48 vai 44, sitä en tiedä. Mitäs toi vahvari? Aina kun se ei ilmoita. No mutta. Se pelittää. No niin. Täytyy varmaan muodata vähän lisää, kunnes se ei pelitä enää. Näin tänään.